Niin, mitäs sä oot tämmösen homman eksynyt? Joku 40 synttärilahja. Niin, ettei ollut vapaaehtoista, Ei. että... Joo. Syypäät virnuilee sieltä vielä. No niin, onko syylliset täällä? Joo. Mitkäs fiilikset? Hirveet. Aukes siihen. On makeeta. Joo. Sanoppa kameralle jotain. Helvetin makeeta. Eikö se aika siisti? Oo. Hienoa! Mahtavaa. Sellaista. Ihan pikku sekunti, niin otetaan nämä lukat irti. Sillä lailla. Mitkä fiilikset? Mahtavat. Eikö ookin? Oo. Joo. Sulla näytti olla vähän hauskaa siellä. Oli. Siinä tulisi kuva. Sait vähän spesiaalipyörittelyä siinä vielä kaupan päällä. Ja Joo, se oli omat Linnanmäet. Kyllä. Joo, koko Ottaa Linnanmäen. Meidän tullut. Hei! Niin, onneksi olkoon. Kiitos. Laskuvarokerho onnittelee. Mahtavaa. Ja meikäläinen onnittelee. Se oli hyvä hyppy. Kiitoksia. Joo. Kannatti.